Oi oi, nyt on Veetisedän taivaaseen astuminen lähellä, koska ollaan täällä Pirilän kukkatalossa Tussulan kylällä ja ai että, tää on hieno paikka. Täällä on niin paljon kasveja ja kukkia, me mennään ostaa kukkasipuleita, mitä tässä syksyllä istutetaan, kukkasipuleita. Niin, oi, tätä valikoiman määrää, täällä on niin paljon kaikkea. Ai että, huisin mielenkiintoista, nyt äkkiä sipuliosastolle. Tämä on yksi Suomen isoimpia tämmöisiä alan liikkeitä ja kyllähän sen tietysti huomaa. Se on muuten varmaa, että tässä sipulipaljoudessa niin muutama hollantilainen kukkasipulimoguli pääsee nyt sitten, kun nämä on myyty Suomeen, niin päässyt kahvittelemaan oikein kunnolla. Siis kyllähän tämä on ihan niin kuin oma luokkasta tämä sipulien määrä. Ei tässä niin kuin ei voi tietää, miten aloittaa, kun pitää niin kuin ensin silmäillä ja niin kuin sille hipelöidä ja tuntea se kukkasipulien läsnäolo ja päästä niin kuin oikein mukaan siihen hurmeolliseen tunnelmaan ja miettiä, että mikä olisi niin hienoa, että se olisi meidän arvoistamme. Mutta tämä on mahtava paikka. Tämä on muuten oikeasti aika jännä, tämä niin kuin, että pitää laittaa itse pussiin lajikoodi ja sitten kappalemäärä. Ja nyt otetaan papuka ja tulppaan ja nyt mä otin noita tommosia ja sitten otetaan 10 vaikka tommosta ja tai sitten tommosta. Saa nyt nähdä. Tää on oikeesti puoleen hintaa loput narskut, mutta kyllähän tää on nyt kukka-ihmisen paratiisi. Teistä ei monet ei ymmärrä tätä, että miten kiva tää on, mutta vitsi, se on sitten keväällä mukavaa, kun ne tulee pintaan ja on kaunista. Pääsee syksylläkin tekemään sitä jotain. Otetaan siitä 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. 10 nunnaa. Joo, 10 nunnaa. Ja sit taas silleen, että se näkyy mitä. Niin, tuohon pitää tuo laji niin kuin laittaa sitten tuo kappalemäärä tuohon pussiin. Et näällä on kova luotto siihen, että koska tuskin ne nyt. Sähän voisit nämä kaikki kalleimmat vaikka laittaa, että joo, tässä on näitä halpoja, mutta kukapa nyt olisi niin kuin kamalan saastainen paatunut ihmissielu rappio, että huijaisi näinkin herkässä ja kauniissa luojan luomuksessa kuin narsisseissa. Koska on köyhä laulajama vain, niin tässä nyt täytyy kerran elämässä leikkiä rikasta, niin tässä täytyy ostaa tämmöinen äärimmäisen esteettisesti miellyttävä keisarin, pikarin linlia. Yksi ainut kappale. Ja noin hienoja. Miten voi yhden kukan niin ostaa, niin se täytyy niin kuin ajatella tarkkaan, miten voi sen asetella silleen, että se sopivasti saa arvoisensa kunnian. Eli mun täytyy laittaa se sinne kasvimaalle jotenkin sellaisen sopivan kohtaan, katsoa asiaa monesta eri abstraktiivisesta näkökulmasta. Ja kun sinne kasvimaalle tulee, niin se täytyy se perspektiivi olla loistava, että kun se ihminen katsoo, niin ensimmäisenä hänen katseensa osuu tähän todelliseen katseen vangitsijaan, mihin 6 euroa tuhrataan siihen yhteen. Joten tää on nyt siis semmonen todella niin kuin harkittu, että miten se saadaan, että se saa arvonsa. Joo, tässä muuten on nyt yksi mainittava ostos, eli Tomballe ostettiin tämmönen vehnäoras ja tää on kissoille, kun niitä pitäisi syöttää ruohoa ja tämmösiä ihan vihreitä kasveja, koska sitten niillä alkaa mahas myllertää ja sitten ne oksentaa sen karvamälli pois siitä, niin se olisi niinku tärkeä, että ne söisi tällaista. Niin, tuossa on noita kissan kuvia, niin viesti on selvää, että vehnän orasta kisulle, niin tässä on nyt Tomballe tämmönen oikein mukava lahja. Ja tosiaan ei mennyt, koska narskut oli -50% noin sipulit ja tulppaanit -30%, niin meni alle 50, vaikka tuossa on nyt pitkälle 100 eikä yhtään niinku pidä vähätellä sitä, että iski semmonen oikein niinku suuren herran fiilis siinä, että otin niitä kalliita laitoksia 2 kappaletta. Ja vielä siinä vaiheessa olin tietoinen siitä, että olin itse niitä maksamassa, kunnes sitten tuli selville, että äiti maksaa. No perkele, kun olisi silloin täynnä, niin mä olisin laittanut 4 saman. Mut kuitenkin, niin nyt te on ja sitten tietysti kohta istutetaan, että tästä se ensi kevää sit saadaan väriloistoa lumen keskelle. En tiedä, onko se. No moro, nyt on perjantai ja täällä on meidän perstain ruoka. Naudan jauheliha oli 2400 pakettia. Tästä pihvit tai pullat, mitä noi onkaan. Ja
Sit lohkoperunoita ja porkkanoita ja on kyllä perkeleen hyviä. Ja aika jees safkaa. No niin, kyllä tässä nyt aamupäivällä tuli laitettua tähän. Mitäs mä laitoin? Mä laitoin nunnan narsissia, Texas Flamea ja sitten tota jotain, mikä on vaan sellainen 10 senttiä korkea, sitten jotain tämmöstä, mitä äiti otti. Ainoat, mitä se itse niinku käytännössä valitsi, niin tätä. Ja en tiedä mikä narsissi, tää on aika iso. Mut tota, tossa niitä nyt on ja tossa. Ja mä laitan nyt tähän vielä, mä näytän nyt miten mä oon hoitanut tän toiminteen. Et tällainen aparaatti, millä näitä tehdään näitä reikiä, niin tää vaikuttais, että tää voi olla joku hieno ja ihmeellinen, mutta eihän tämmönen maksa kuin jonkun alle vitosen. Ja tämän on suuri meille joskus pirumot vuotta sitten ostanut, että ei sille ole sille ollut käyttöä. Mutta nyt mä oon sitten käyttänyt ja kyllä se ihan ok on, että hyvinhän sillä saa tehtyä ton kuopan. Eli toi vaan auki, sit vaan helvetin kovaa pitää painaa, että se tota menee just kaikki juuret ja muut paskat. Niin melkein vittuko siinä nyt kivikin on just silloin, no hemmetti soiko. Menee työnäytös ihan päin perset. No ei saatana, kun ei se tarra tohon. Kokeillaan tota koloa vaikka. Se pitää jo melkein kahdella kädellä tehdä. Meinaa se on just toi maa aika kovaa. Perkele. No niin. No eihän toi vittu mitään riitä. Nyt alkaa keittämään taas. Mut tommonen kuoppa ja vähän kompostia pohjaa ja sipuli sinne ja maat takas päällä, niin hyvä siitä tulee. Tossa niitä on nyt paljon jo.